Joo, 17. kesäkuuta laittelin hevosen paskaa näille. Tässä muun muassa terhas pensasmustikka Artolle. Sitä meni tonne päärynäpuunkin alle. Samoin lisäsin sitä tänne muuallekin. Tonne panin oikein kunnolla, että taisi mennä tonne Ainolle tää. Aino sai nyt paskaa kunnolla. Siinä on kyllä tulossa kunnolla marjojakin. Että jospa tän, ja tonne tuollakin oli Ainon alku, niin sinne panin lapiollisen paskaa kanssa. Että nyt on hevosen paskaa annettu ja tässäkin näyttää, tähän mä en erikseen pannu tällä kertaa. Mutta tässä on kuitenkin tulossa kukintoja ja marjan alkuja kiitettävästi. Niin tuohon, mikä oli jäänyt vähän tuollain lapsipuolen pintaan, niin sinne pantiin lapiollinen paska. Kiitoksia ajoittajalle. Ja tännekin tuli, missä oli pienempiä alkuja, niin pantua kanssa hevosen paskaa. Ja täällä on sitten kanssa kunnon kasa tällä tuntemattomalla lajikkeella, jossa oli aika isot hyvät marjat aikaisempina vuosina. Laji on jäänyt tuntemattomaksi, mutta pensas mustikkaa ja täällä on vielä säkissä muutama lapiollinen paskaa. Että kaikkia ei ole vielä pantu päärynäpuun alle eikä punaherukankaan alle, että sitä meni myös tuon ison pensasmustikan juurelle. Että kyllä tässä nyt tuli tällainen niin kuin tiistaiksi leviteltyä paskaa ihan riittävästi. Ja kiitämme alppiruusut. Olivat aamulla vielä virkeämmät, mutta toi sade vähän niitä latisti vähän rempsalleen, niin kuin olisi saanut poski-iskun, mutta kyllä ne sieltä näyttää virkoontuvan, kun aurinkoa ja tuulta on tullut. Ja linnunlaulu taustalla vetäydymme pensasmustikkapenkkien paskahankkeen ääreltä. Tilauksia kohopenkkien tekoon kautta niin talonmiespalvelu@gmail.com.